Niin joo. No Arille kohdastettiin Ari sanoi, ei perkele. No myö otetaan sitten. No vittu mä menen ottaa saman tien. Suoraan ensimmäinen tatuointiliike, niin fatti perse. Myö otetaan fatta tuo nyt perseessä, jos tullut 40 000. Tänään menee rikki, katsojat. Minä ja Tommi otetaan sitten. Ei nämä muut uskalla vittu. Tässä se tuossa nähdään. Tässä se tuossa nähdään, kato niin. No siis sanotaan tälleen, että tässä on näitä nimiä otettu muutamia. Jonkunhan se on tehtävä aina, kato niin. Mitään muuta ei uskalla. Taksi, mä tilaan taksimäärä. Niin se on tässä striimaksessakin ihan sama kaava. Jonkun on tehtävä mitään muuta ei uskalla. Siis voidaan tehdä jopa silleen, että 40 000 katsoa tai sitten 200 supia. Enkäpä teppoa. Niin, joo. 200 supia, niin otetaan fatta tuonne persissä. Pitää 170 supia vielä. 34 hän on. Ei ne sua sitä täytteen, kato kun nämä ihmiset on ihan kujalla. Naurattaako nämä rajoituksia? Eikö nää saa laskea? Ei ne Rovi. ei sua täytteen. Naurattaako nämä rajoituksia? Ei ne saa sitä. Ei täällä mitään rajoituksia. Ne ei saa sitä täytteen. Vittu ihan mitään. Kadussa 40. Kadussa voi olla 40, mutta en osaa numeroita. Sano ihan mitä vain, niin ei ne saa täytteen sitä. Ne vittu höpöttää vaan omia vittu. Later. Tatuoinnit otetaan! Tatuoinnit otetaan vittu! Vittu, ollaanko me tatuointiliike? Me tekin tattoo! Se on tattoo! Ota näin. Okei, Näin me tiedä missä Ari on. Ari on mun kavereitten kanssa. Ari on eksynyt. Ei mitään huolta Arista. Ari on eksynyt jonnekin taivassa. Ei me tiedä missä on. Hallo. Juke? Ja? Ottu, sä oot tekana. Sinä oot tekana. Sä oot tekana. Sinä oot tekana. Sä jännistät. Ei kun sinä oot tekana. Sä jännistätkö? Vitu, sinä oot tekana. Jännistät. Sinä oot tekana. Mut jännistät. Sinä oot tekana. Ei niin, nyt sinä oot. Okei. Se on tonnin per perse. No niin. Tunni. Mennäänpä pitkä, 2 tuntia. No reitteen siistimpi, onko se reitteen? Reite. Eihän se näy, kun tuon persikannikasta ikinä. Okei. Itekin. Otako vain pohkeeseen? No pohkeeseen vielä parempi. On. Noniin. Ota Eihän pohkeeseen. se näy ikinä, jos on persistä. Ota pohkeeseen. Pohkeeseen. Pakara, kun se ei näy sieltä ikinä. Minäpä katon, mitä tässä ympärillä näkyy vähän. Juoksit sitä karkuun. No joo, jaha. Ei, turpakin. Hallo? What? What? Don't hide. Terve. Niin nämä on se puori. Go! What? Go! Kaveri, joka on niin... Tomi on tatuointi. Me otetaan kumminkin kato tatuointi perin. Niin kuin tohon pakaraan. Fat. Nimeltä. You need a fuck me, hả? Häh? Oh. Kysyykö se, että haluanko minä nussia? Kysyykö? Pitäisikö minun tätä nussia? Näkää se Tommi kahtomassa, me tunnatte tänne. Onneksi on taakin. 4. Me jäänyt vähän pitempään. 4. Tuleehan kyynel silmään sattuu niin. Minä kävin se sun kaverispaarissa, niin sillä huorot vittu rupes tappelemaan. Ai rupes. Minä yhdelle annan kato tippiin, vittu rupes tappelemaan. Susta. Niin. Mennään kohta uudestaan, niitä pelaa kimpas. Ei oo huuli herpessä mulla on. Vituut siitä. Ei se haittaa mitään. Nussittaa lisää. Nussittaa lisää, saata. Ja.
Mulla on valmis, saat seuraava. Joko sä oot valmis? Joo. Ne katsotaan nyt. Fat. Sä oot seuraavana siinä. Ottokoira.com. Mä katso, kun näin löydetään nää yhdet sankarit. Pitkämpi, mut mulle jää. Täällähän meidän on... Sielläkö ne hiin homppelit on? Minä oon Jap. Miten me on ne Arinasta Ei, ette te pääse tähän nyt. Kun tää päästi meidät sen edelle. Täällä on käsi vittu valmistumassa tossa. No Pekkis haluu isompana, niin Pekkis varmaan sitten laittaa omaa jalkaa isompana. Tässä kun ei kukka tulisi ottamaan ikinä sitä fättätuontia ylipäätään siihen nilikka, niin tekee turpanen kiinni. Yksi keteistä ei tulisi ottamaan. Se voi sillä sohvalla vittu laajaa paskaa. Se on täys fakta tässä jutussa. Perse, ei sitä järkeä se ottaa, kun sitä ei näy ikinä. Siksi me otettu se tuonne pohkeessa. Onko siellä moderaattoreita paikalla? Onko moderaattoreita paikalla? Me tultiin tähän... Pannitko nämä kaikki vitu inisijät tätä vittuun nyt? Minä haluan nähdä sen seuraavassa liikkeessä. Ketään moderaattorista on paikalla? Se teki mulle tän. Nyt tulee nimittäin kenkkä. Nyt loppu se vitu ininä siellä. Vitu vammaset saatana. Ketään siellä moderaattorista paikalla? Aikaisemmin tossa. Sydämen sisällä oli. Nyt ruppee itkettämään tässä porukalta. Voi, kun tulee pikkusen tulee kenkkä. No niin, Vladimir Putin, niin pistä pannille sitä porukkaa tästä, jotka vittuulee silleen koko ajan josta tatuorista. Mitenkä iso se olisi pitänyt olla, niin pistä vittu panni jokaiselle. Joko se on Se on valmis. No niin. Fat! Fat! Se on valmis. No niin, hyvä. Mä tähän sen zombin, niin otetta huorot sieltä. Foto. Jaha, foto. Ottakaa. No niin, päästä. Ja laittaa ne oikeet jalat siinä silleen niinku... Fatin. No vittu, noistako se haluaa kuvata? Okei, koppukaa. See you again. No niin, kuppikappia. Kuppikappia silloin.